Jasso, tämä päivä onkin sitten tämä ilta vähän eri merkeis. Nyt on jopa sähköt ja vannahan sauna lämpimä. Eli otetaan tuhkatkin pesästä. No ottaako sen rekille köllöttää rekille. Sitten tuhkat viien pellolla. Nyt pitäis saada ovi auki, Tässä on vielä tänli, on vielä eilisen päivän jeniltä on tänli. Marjapehkon juurelle sätkäsin duhkat. Viihän nyt tänli siihen. Narvin kiuas. Tämä on ollut aika kauan tämä narvi. Tämä saunan puoli valmistui kun tämä 84-85, niin siitä lähti on tuo kiuas ollut. Kylvetty sillä aika monia kertoja. Tuo on vähän syttypuita tuo uumi. Otetaan halakoja. Tämä on muuten nyt niin tuolla säkissä olleita ja säkkiin tehtyjä ja klapikonnella tehtyjä puuja. Ihan hyviä puuja. Ei siinä mitään. Vanha sana. Hyvä melkein 3 kertaa viikossa lämmitettä mahdollisuuksin mukaan. Lähä ovi painu siihen kiinni. Mahdollisuuksin mukaan minä saan. Pieniä puita sökköpuiksi tuolla niitä. Pieniä. Paremmin syttyvät isot haot. Siinä sitä on. Siinä on puura. Jaha. Viienpäs puut tuota saunaa. Käyn vielä paperia ja päästään sytyttelemään uunia. Jaha. Ruvetaan panemaan uunia lämmin. Puuta louheita, nyt louheita. Tosiaankin eilen niin kesti se katkos. No se oli 10 tuntia varmaan. Se oli silloin, kun se 3-4 velillä oli katkenna sähköt ja sitten se oli
ilmeisesti puoli yön seuttu, niin oli tuota sähkö oli tullut pöytä. Puoli yöstä. Ja kyllä se kymmenisen tuntia, niin oli poikki. Tosiaankin eilissä iltana niin rupesi jo sitten noita matkapuhelin tukiasemaan, niin ilmeisesti räpsytti. Katkesi aina tuo puhelukki katkesi ja sitten katkesi tuo nettiyhteys. Varmaan rupesi aku menemään tyhjin siellä. Tuota ei ole kyllä ennen tehnyt, mitä minä vähän ihmettelen. Sattu eli jostain syystä se oli semmonen löyly. Oi, tuota. Semmonen löyly. Uuni ja lämpimän. Käännän vähän tuota tuonne niin näette, kun uuni lämpi. No, se uuni lämpi. Niin. Sähköt on ja uuni lämpi. Niin. Tätetään uuni lämpimän. Niin. Kohta se uuni lämpi. Tämä on lämpi. Kohta se sauna lämpi. Noinpa. Sauna tulleen. Tämä sauna tulleen. Sauna lämpi. Lämpi. Se sauna lämpi, nyt se lämpi sauna. Nyt se lämpi sauna, sauna lämpi. Nyt se sytty sauna tuli, sauna lämpi. Lämpöinen sauna on sitten kun se lämpi. No katsokaa, liekkien loimua. Lämmin on ehkä, tai kamera sulaamaan. Mulla on yksi kamera. Mitähän minä muistan, mitähän minä tein. Se on tuota... Se on semmonen kamerassa muovinen oli tuo, niin kuin tässäkin tavalla on tuo sulkija lihas, eli siinä oli tuo tämä objektiivin sulki, niin kuin muovi, semmonen. Niin tuota, oikeasti jäätykö se jotenkin luntako siihen mä, niin minä pysin kuivattelemaan sitä, jolla ei nyt lämpöpuhali ollut, vaan jokin semmonen lämmin. Ei vaan tuo auron tuo sisätilan lämmikin, niin perkele ne rupes ne, kun ne sulukin ja lihaset, niin rupes tuota sulaamaan ne lätkät. Pello se kamera vieläkin, se oli tuota pokkarikamera, mulla oli tuossa lennokissa, otin ilmakuvia sille. Monenlaista vehettä on tästä tullut kokeiltua tämän. RC- ja kuvausharrastuksen merkeissä nukuttomeino. Mikä se kun nukuttaa mahdollisesti? Lomatarpeen olisi nyt. Tapahtumia on ollut tuosta. Mutta tosiaankin sähköt on nyt ja tuota sauna on lämpimässä ja eihän tässä mitään. Sauna lämpii, nyt se sauna lämpii. Ei pari puuta tunku sytty nuo pienet. Lähden tekemään emväkä. Tähän sitä jo puolen tunnin päästä piässö. Sauna lämpii, niin piässö sitten saa. Sinne män puu. Sauna lämpii, niin sitten piästä. Itikka. Itikat on hirmu ärtysiä. Tänä aamuna söin eväitä, että tuossa aamulla aina otan puuroa vähän ja leipäpalasta ennen lähtöä, niin mennäs korvaan väkisin itikka tuolla. Hirmu äksyjä, heti ovat kiinni. Se on nyt sauna lämpi.
Tuulohan tuu vieläkin vähäsen. Vähäsen tuulo perkele, mä en nappele ennen laakka. No kun on. Se ei pelä hukkia perkele. Sauna lämpi, nyt se sauna lämpi. Bööö. Tuulohilla vieläkin, aika kovatikin veli. Kolakka keilo. Eipä siinä. Semmosta se on. Tänä iltana tämä homma.